Samuel Sixtus soi Suomen vastassa Hermes Kokkolassa. Millä mieli lähdetään reissu? Joo, hyvillä mieli. Lähdetään 3 pinnaa hakemaan. No tuota, Kiekko-Vantaalla nyt 3 tappioita peräkkäin tuon 4-ottelun voittoputken jälkeen. Minkälainen fiilis tuolla kopissa ja minkälaisia pelillisiä asioita pitää parantaa erityisesti? No, ei se nyt päätä pensaassa olla laitettu. Että paljon on hyvä ollut meidän peleissä. Ja, että ei mitään ihmeellistä. No, jos mietitään sulla tuttu vastustaja huomenna Hermes, missä pelasit useamman vuoden siellä, onko tää spesiaalipeli? No ei nyt, spesiaalipeli, ihan sarjapeli. No, Hermes kohdattu tällä kaudella kertaalleen, siellä on tappio kotikaukalossa. Millainen vastustaja on Hermes? No Hermes tykkää hyökätä, että meidän pitää olla ainakin puolustuspäässä hereillä, että joudutaan luultavasti puolustaa aika paljon huomenna. Siellä on iso kaukalo, kuinka paljon se muuttaa tavallaan peliä? Ei me nyt kauheasti muuta, että ollaan me isoissa kaukaloissa pelattu. Sulla ensimmäinen kausi Vantaalla menossa, miten sä oot viihtynyt kotikaupungin seurassa taas ja kun on päässyt laittaa lohipaidan päälle? Ihan hyvin viihtynyt, ei valittamista. No, kuka tän tekee huomenna Kiekko-Vantaa vastaan? Mäki. Kiitos. Kiitos.